Se on tiistai-aamu. Mä oon täällä Aittojärvellä. Parkkipaikka on ihan tupaten täynnä autoja. Sain tähän auton laitettu tähän reunaan. Ei oikein missään muualla. Tuossa ainoastaan tuossa valkoisen auton eessä. Sinne voi ehkä laittaa. Missä on toi kopterin laskeutumispaikka tuossa. Lähden tekemään maksimissaan 3 yön vaelluksen. Lähden tästä ensin tuosta Suomojoen ylitteen ja sitten lähden siitä hipsimään Pälkkimäajan laavulle. Siitä on joku 18, kun siitä sinne matkaa. Täällä on 54 autoa. Ei muuta kuin rinkka selkää ja menoksi. Kello on 9:16. Rinkka ei tunnu painavan kyllä mitään. Tähän on niin tottunut tähän rinkan kantamiseen jo, ettei se. Ei se paljon tunnu. Tämmöset painot. Tästä vaan nyt kroksit jalkaa ja ylittää tuo Suomujoki. Tästä katsottu, se olikin yksi kappale keppejäkin täällä puolella. Ihan tuuri peli, että sattuu olemaan tällä puolella keppi. Tästä sitten vaan ylitte ja keppiä pitäisi pitää virran. Ylävirran puolella, mutta mulla menee se alavirran puolelle, kun mä kuvaan tämän homman. Ja lantiuvia kannattaa pitää auki ja rintaremmi tietenkin auki ja aika löysällä noin hartiahihna. Ei muuta kuin raikkaaseen veteen. Raikastahan se on. Jopa kylmää. Virtaus on aika kova. Se on kovempi virtaus kuin mitä mä viime tulin viime kerralla, koska mä kävin viikko sitten. On huomattavasti kovempi virtaus ja ehkä tässä on syvempää jo. Melkein polveen ottaa tässä. Huomattavasti syvempää kuin viimeksi. Polvelumpi on alapuolella melkein. Menee tuossa. Tuossa menee polveen ja menee ylittekin tässä. Joo. Melkein houdukkaasti.
heitetty veteen näitä keppejä. Pelastaa tuota ennen kuin lähtee tuonne virran mukaan. Saa käyttää ylityksessä. Rauhallista on täällä. Missähän ne kaikki vaeltajat? Toivon mukaan ne on kaikki Luirajärvelle. Eikä Pälkkimaajan laavulle. No, Pälkkimaajan laavu on yleensä aika hiljainen paikka. Tietysti näin ruska-aikaa alkaa ruska-sesonkin, niin kyllä sielläkin varmaan väkeä. Tämä on mun 11 vaellus täältä kesältä syksyltä. Saa nähdä, onko tämä nyt viimeinen, tämän vuoden viimeinen vaellus. Pitää kohta lähteä Nokialle. Sen näkee sitten, tuleeko vielä yksi vaellus vai onko vaan päiväretkiä sitten. On se mukava tällä kelillä vaeltaa Lapissa. Oottelin pitkään tuossa Saarisen kämpällä, että koska sateet loppuu. Se oli sato aina silloin tällöin aina. Joskus koko päivänkin ja kahtelin siinä, että näytti sateeseen lähteä, että odotellaan hyviä kelejä ja nyt ne sitten tuli. Ainakin ennusteessa on luvattu hyvää keliä. Pientä sadekuuroa joskus saattaa tulla, mutta se ei nyt haittaa. Helanderi. Siinä on Helanderin kota. Ja taas oli yksi vaeltajamies, mikä tunsi kalliopojan. Katsella mun videoita. Se kehui ensimmäisenä, kun mä tulin takapäin sieltä ja tulin sinne rinnalle, niin kehui ensimmäisenä, että ootko kuvaamassa videoita? No ihan hauska. Hauskoja tapaamisia. Ihmiset tuntee. Se lähti tosiaan tosta Kuotmuttipään suuntaan Sarvio ja autiotuvalle oli menossa. Minä jatkan tästä suoraan. Ensimmäinen juomatauko tossa. Vettähän mulle ei ole mukana nyt yhtään, että täällä saa sen verran lähdepuroista juotua. 5,64 on kilometrit. Liikekeskimäärä 4,1. Kello on 10.54. Tässä näitä puroja virtaa ton poroaiden jälkeen. Ennen poroaitaa nyt ei ole hirveästi kuin yksi, onko siinä yksi, tässä yksi lähdepuro olla siinä. Ja siinä tuli toinen vaeltajamies. Pienen koiran kanssa, valkoisen koiran kanssa vastaan. Siinä juteltiin pitkään tässä. Mainostin Kalliopoika YouTube-videokanavaa. Tässä on hienoa maastoa tässä polun varrella tässä kohtaa.
kohti tuleekin toi sudenpesän polkuristeys. Tässä on sudenpesälle menevä polku. Tämä jatkuu tuonne Pälkkimäojan laavun suuntaan ja Luirojärven suuntaan tämä polku. Tässä ei ole hyvää leiripaikkaa. Pidettykö telttaa tuossa ja tuossa pidetty nuotiota. Ja vesi vaan on tuolla kauempana tuolla. Ei ole ihan vesi tässä ääressä. 11,35 kilometrit. Liikekeskimäärä 4,5. Kello on 12.17. Tässä kohta ruveta kahtelemaan syömishommia, keittää teetä. Mä oon tässä seuraavalla hienolla paikalla, keittelen teet siinä. Ja tästä ei nyt matkaa hirveesti ole siinä. Muutama kilometri. Siellä on vesiputousta tuolla. Mietin, että viittikö käydä heittäis rinkan tuohon alemmaksi ja kävis kuvailemassa tuossa. Aika jyrkkää rinnettä tässä. Jätin rinkan tuohon lepäilemään ja käyn katsomassa täällä, miltä täällä näyttää.
Tässä on nyt komea taukopaikka. Kettää teetä ja syödä vähän. Tästähän menee kaksi polkua. Tässä ylällä menee yksi ja toinen polku menee tuolla alalle. Se yhtyy tässä. Tämä on tiekuru polkua edelleen. Mä oon siitä mennyt aina jompaa kumpaa. Vähän miten huvittanut. Tuolla näkyykin jo Pikkuluirujärvi. Onkohan siihen joku aikoinaan veistänyt kirveellä? Ylitin ton ojan kautta puron tosta ja Pikkuluirujärvi jäi tonne ja tästä menee polku vasemmalle Pälkkimajan laavulle, se on tuossa hetkessä matkaa. Siellä näkyykin toi Apujoukkojen vaara tunturi. Siitä ollaan kerran ykkösvaeltojen kanssa menty Sokostille. Täällä on ihan hienot näkymät sieltä. Thank you.
siinä nyt on niinku teltta vähän asettunut paikalleen, mutta täytyy kokeilla vielä, että patjan kanssa, että se on hyvässä paikassa, ettei vietä liikaa mihinkään suuntaan. Teltta on pystyssä ja kamat on siellä sisällä ja ihan hyvä paikka. Joudun vaan vaihtamaan tää niinku leveämpi puoli täällä. Ajattelin, että olisi pääpuoli täällä, mutta se viettää pikkusen tonne, niin vaihdoin tuosta lennossa heti tyynyn vaan toiselle puolelle, niin se on parempi. Muuten ihan hyvä paikka. Nyt vaan sitten pitää ruveta tekemään ruokaa. Muistaa laittaa tänään nuo herneet likoamaan. Muuten huomenna jää hernesoppa syömättä. Päivän ruokana on makaroni ja jauhelihakastike. Tuosta tulee kuiva jauheliha ja siinä on maitsenat ja suola ja ketsuppia on tossa ja oliiviöljyä tuossa ja näistä tulee hyvä ruoka. Kello on 18.13 ja mä lähden tekemään tämmösen pikkuiltaretken tuonne Pälkkimäen päälle. Ja nyt tossa Pälkkimäen ajan laavun likellä. Miten alavirta on mennyt matkaan, mutta katsotaan mitä siitä on tuonne matkaa. 2 kilometriä. Mennäänpäs tämän suon yli, että heilahtaa. Ja Pälkkimäpää on tuolla, niin mä käyn siellä ensin ja sitten mä ajattelin, että mä käyn tuolla kurulla. Vähän riippuen paljonko kello on. Siellä on porukkaa vaikka kuinka paljon tullut tuohon laavun ympäristöön. Telttaa oli ja väkeä oli. Kyllähän se tietää tämmönen ruska-aika on, niin kyllähän sitä porukkaa. On tuo teltta tuolla hyvällä paikalla, vähän rauhallisemmalla paikalla, niin saa olla siinä omissa oloissa. Eikä häiritse äänet, eikä ne muutenkaan häiritse, tuossa kuuluu tuo Pälkkimäojan pauhu tuossa, niin ei ne äänet siinä kuuluisi. Ja täällä alkaa olemaan komeat näkymät. 840 metriä tullut. Hyvää matkaa. Reilu kilometri.
kello on 7, lähestyn tuota Pälkkimäpäätä ja 13,4 astetta on lämmintä. Näkymät on hienot, vaikka aurinko meni pilveen. Pikku matka vielä tonne Pälkkimäpään huipulle ja siitä sitten tonne oikealle Kurun suuntaan. Tää vaan kattoo, onko se kaukana se Kuru. Miten kaukana se Kuru on? Että tää kerrytä tänne telttaleirille hyvissä ajoin, ennen kuin tulee pimeys. Pälkkimäpää huippu, 513 metriä 12. 513. Mä oon tullut 2,17 kilometriä. Kello on 19.09. Akkukin melkein loppu tästä. Sarvijoen laatvat, tuolla mä kävin kesällä. Ja tulin tohon johonkin ja lähdin tuosta takaisin sitten. Tääkin kuuluu mönkijän ääni. Jostakin tuolta poromiehet ajelee. Siellähän se tulee. Tässä on se Kuru. Onpas mahtavat pikku vesiputoukset tuolla. Hienot pienet putoukset. Tästä pitää nyt lähteä leiripaikalle pikkuhiljaa, ennen kuin tuo aurinko tuosta ihan laskee ja tulee pimeys. Tästä on kumminkin se 2 kilometriä vielä suurin piirtein leiripaikalle varmaan. En olisi mitannutkaan, mutta arvio. No niin, ja siinä on joku viinipullo, lasipullo. Kaikkia sinne jätetään roskaan.
lähden takaisinpäin tästä. Meillähän hetken matkaa korkeuskäyrän mukaan, niin pääsen siihen suurin piirtein samalle uralle, mistä mä tulinkin. Näkyisi olevan tuossa tämmöstä kosteikkoa tuossa, jos tästä menee alas. Mukavampi kiertää. Neljä riekkoa ampas ilmaan tuosta. Laskeutuvat tuohon lähelle. Kello on 7:58. Kyllä alkaa hämärtymään. Tästä nyt ei ole enää pitkä matka peläkkin. Mä ajan laavulle takaisin. Iltareissu on tehty 5,57 kilometrit. Suurin nopeus 7,4, liikekeskimäärin 5,0. Aika liikkunut tunti 6 minuuttia, aika pysähdyksessä 55 minuuttia. Kello on 20:15.